Joo, leffa-arvostelussa Te Hohto. Jokuhan sitä jo vähän tuossa arvostelikin, mutta mä ajattelin vähän vielä lisää. Tämmönen pieni pintaraapasi tässä vielä. Joo, tosiaan 23. toukokuuta 1980 ensi-iltansa saanut The Sinning-niminen leffa. Alkuperäinen leffahan kesti 146 minuuttia. Sitten jenkkiversio 144 minuuttia. Sitten se ihan itse international versio niin 119 minuuttia. Mun mielestä se on ihan paska se jenkkiversio tuo alkuperäinen. Siinä on vaan se doktori Anne Jackson. Ja sitten jotain ihan paskaa siinä. Ja. Mutta ohjaaja on tietysti Stanley Kubrick. 99 kuollut valitettavasti. Yksi parhaampi ohjaaja kyllä. Perfektionisti. Oliko se joku kohtaus, vedettiin 120 kertaa. Shelley Duvall, se muija, millä on tämmöiset silmät. Ja Stephen Kingin romaaniin, 77 ilmestyneeseen romaaniin perustuu jollain tavalla vähän. Ei vissi ihan kun niinku. Pääasiassa totta kai Jack Nicholson. Sitten pikku poika Danny Lloyd, 1973 syntynyt Danny Lloyd. Nykyään opettaja. Tämän näköinen mikä tässä näkyy nyt. Tässä tai jossain mihin se nyt halutaan laittaa se kuva sitten. Niin. Sitten siellä on ne kaksi pikku penskaa, ne tyttöä, 1968 syntyneet. Ne on vähän vanhentunut nykyään. Ne ei ole nykyään sen mikä siinä. Sitten mitäs katsotaan, nyt pitää jo varautua. Philip Stone on se, ketä palotteli ne. Kalinpääotteli. Ja se vessakohtaushan on kuvattu muuten ihan eri mestassa. Elikkä, Timberlin ja Lodgeessa on se itse hotelli, kun kuvataan ulkoapäin. Mutta sitten se Colorado-salonki, tai se, niin se on Ahvenee-hotellissa Kaliforniassa. Mutta sitten just se vessa, niin se on sitten jossain Arizonassa. Joku, siitä ei oikein löytynyt tietoa. Ja sitten suurin osa sieltä hotellista on kuvattu Englannissa. Eli se ei tosiaankaan ole mikään hotelli, mikä on niin kuin yksi hotelli vaan. Ja sitten leffahan alkaa Montanasta kuvattu. Siis se Timberlina Lodge, se hotelli on Oregonissa. Mutta leffa alkaa kuvata Montanassa. Menee tie, Cointo de Sun Road. Siinä on järvi nimeltä Saint Marylake. Ja se saari on siinä muuten Wild Goose Island. Tämmönen pintaraapasu tässä näin. Mount Hood on muuten se vuori, millä se Timberlin ja Lodge hotelli sijaitsee. Tai onko se Timberlin ja Lodge sitten, en mä tiedä, eikä se hotellinimi on, en mä tiedä mikä se on. Tosiaan juu, ja sitten
Kate Phelps on toi virkailija tuossa alussa. Sitten Barry Dennen on toi ukko, mikä ei puhu paljon mitään. Ja tossa on, niin toi on Anne Jackson on toi tohtori, mitä ei internationaalissa versiossa näy. Ja sit se on ihan paska se leikkaamaton versio. Wendy Carlos ja Rachel Elkin tekee sen musiikin ainakin tosta alusta. Ja sit se yksi parhaimpia kohtia. Sitten on niitä Georg Liget ja Christopher Pendelek. En mä tiedä. En mä osaa lausua. Joe Turtel on vaarinikko. Kokki Coke on Scatman Crothers. 86 kuollut ukkeli. Ai niin, ja kaljupää Philip Stone on kuollut 2003. Muita ei vissi olekaan delannut vielä. Joo, tosiaan tämmönen leffa-arvostelu tässä näin. Mitäs muuta? Jotain tästä vielä. Eihän tos nyt ollut vielä paljon mitään. Budjetti 22 miljoonaa. 97 ilmestynyt paska minisarja ihan perseestä. En oo kyllä kokonaan kattonut, mutta silti se on ihan paska. Romaani en oo lukenut, mutta aivan perseestä. Tää on parasta leffa, että Alborg and No Play, Makes Jack a Dull Boy. Kaikki työ ja ei peliä tekee Jackista hölmön pojan. Dull, mikä on dull? Joo. Se oli siinä.